niin, morjesta vaan YouTubessa ja Undi täällä jälleen kerran Slime-padissa. Tosiaan, ensimmäinen kerta kun mä koitin tehdä nämä tehtävät, niin se rekordaaminen epäonnistui sen takia, kun on kipeä. Ääni ei ollut oikein semmoinen, että mä saan sitä muokattuunkaan sillä, että se olisi kuunneltava. Niin, tehdään nämä nyt uudestaan. Onneksi tässä on huijauskoodi tässä pelissä ja muutenkin nämä tehtävät voi tehdä uudestaan sieltä valikosta. Eli linjoja pitkin mennään vähän linjoimaan. Mut. Tuosta noin. Hei Möri, katso tätä. Tuo lukollinen kaappi on varmaankin lankapuhelinlinjojen pääreititin. Niin, lankapuhelinlinjat. Sä oot ainoa tarpeeksi vahva avaamaan sen. Riko kansi, niin mä tulen siirtelemään johtoja. Hyvällä tuurilla, me voidaan kuunnella Zaan keskusteluita. Toki Penelope, helppo homma tällaiselle karjulle. Väistä vähän ja anna mörkyleksen hoitaa homma! Niin, eli toi auki. Sinnittele, Möri! Mä tulen! Äkkiä vie ulkomaalainen korkeimmalle huipulle ja räjäytä hänet palasiksi ja jätä jälkeesi ruutivana. Kaikki pitää tehdä perinteen mukaisesti tai esi-isät suuttuvat. Myöhästyin! Hän kuolla kupsahti. Ei! Vielä on tilaisuus! Käytä autoasi! Sen pitäisi olla tarpeeksi nopea ehtimään huipulle ennen tulta! Se on ainoa keino pelastaa Murray! Pelastetaan Murray, juu. Eli tosiaankin ensimmäinen kerran kun kuvasin nää... Tää sanoin toi jo. Että feilas, mutta joo, ihan sama. Hoidetaan tää nopea tästä pois alta. Muuten slaita olisi tullut jo aiemmin, mutta kun joutui vähän säätelemään, niin ei sitten ollut innostusta, mutta eiköhän se tästä, kun saadaan nämä tehtävät tästä hoidettu. Ja muutenkin tämä videoiden tuleminen saattaa, tai kuvaaminen saattaa tässä muutaman viikon ajan olla vähän vaikeampaa johtuen siitä, että mä otin tämän jakson semmoiseksi, että mulla on hyvin paljon tunteja, eli periaatteessa mun loppuu, tai siis tää on fakta, se ei ole periaate, kun se on fakta, että mun loppuu maanantaina, niin vasta 5 koulua ja tämmöstä, niin hirveästi mulla ei aikaa rekordaa, mutta mä yritän sen vähän mitä kerkeen, niin tehdä sit kunnollista sisältöä, ettei mitään kiireessä turhaan yritä sählätä mitään turhaa. Vaikeampi tehtävä, kun mä muistin. Mitä tässä on millään kiinni? Hoppista. Noni, tosta päästiin johtamaan. Mutka vaan suoraksi. Tästä paikasta sisäkaarteesta ohi. Hoppista. Siinä on räjähtävä tynnyri ja lohiskärmes. No, osu, kiitos. Eli timelapsia ja tämmösiä, niin mulle ei todennäköisesti ole aikaa kuvata kovin hirviästi. Ja kun ottaa huomioon vielä ne kerrat, kun jotakin häiriöntekijöitä on kotona, niin... Niin, se on sitten vielä vähemmän rekordaamisaika. Minne se ruutin aika tos? En ikinä unohda sua pientä kauko-ohjattavaa! Olemme ystäviä ikuisesti! Sä voit tulla vaununi kyytiin! Yeah. Sitten keikka. Aika vapauttaa Jinkunkku! Ryöstää kenraali Zhao! Ja ajaa hänet matkoihinsa! Operaation nimi on Hääkuokkia! Tässä monihaaraisessa keikassa kaksi ryhmää toimii samanaikaisesti! Mä oon varma, ettei mun tarvi painottaa toimien ajoitusten tärkeyttä!
ensin Slime! Penelope ja Murray ohittavat Zaon aarretemppelin turvajärjestelyt ja pudottavat kamat mulle lastattavaksi vaunuun. Sillä välin Pandakunkku ja Kuru kaivautuvat palatsin alle ja tekevät jingille pakoreitin. Sly, sun pitää myös hoitaa maan pinnalla olevat turvajärjestelyt, joilla valvotaan maanalaisia toimia. Kun te olette valmiina, mä käytän tartuntakameraa ja houkuttelen tarkastaja Foxin palatsiin, jossa me yritetään johdattaa hänet jingin luo. Ja kun tyttö ja saalis on koossa, me paetaan! Kyllä, kuulostaa suunnitelmalta. Eli kenes se keikka on Slime? Mä tajusin tässä viime niillä kuvauskerralla, että näin on hologrammit näyttää, että kellä aina tehtäviä. Että. Ja sitten tässä näin, kun mä näin tätä aloittelin näitä tehtäviä, niin huomasin myös, että siellä oli nyt haastetehtäviä. Niin niitä mä en luultavasti kuvaa kumminkin, koska siinä menee aikaa. Mä haluan myös vähänkin niin Slime nelosen parin. Oho, äänimies lähtee. No niin, eli mistä päästään ylös? Tuolla päästään ainakin. Mennään sieltä. No, ei mennäkään. Ei kun mennään. Tästä päästään yli. Muurin yli. Ja sitten tonne pitäisi päästä. Hop. Hop, hop. Yes. Hypätään tästä ylös. Ja tästä ylös. Ja me ollaan täällä. Otettiin lyhin mahdollinen reitti. Ja se keikka on tuolla katolla. Tai tuo aloitus hologrammi härveli juttu. Hopla. Ja noin. Mä olen asemissa. Tehdään nimenhuuto. Valmiina! Valmista on! Kaikki ok! Haitahatai! Minäkin olen. Vaikka epäonnistuisimme, yrityksemme oli kunniakas. Jinkunkku ei unohdu. No niin, lähdetään. Ai. Penelope ja Murray luottavat sun yläkerroksen puuhiin. He odottavat etuoven takana. Avataan ovi. Ja sanotaan, että ritarillinen ovien avaaminen olisi kuollutta. Mä yritän olla vain kohtelias. Pärjättekö te varmasti täällä? Paikkaa vartioidaan. Kyllä pärjätään. Sun pitää jatkaa matkaa, jos sä aiot ehtiä ajoissa Pandakunkun ja Kurun luo. Aikataulu painaa aina mun niskaan. Tuttu tunne. No mitä nyt? Piirustusten mukaan huoneen takalaidalla lohikäärmepatsaan alla on turvatietokone. Mun pitäisi pystyä tuhoamaan se autollani, ellen mä osu sinisiin turvasäteisiin matkalla. Sinisiin turvasäteisiin? Hitsittä on jännää! Heti kun säteet muuttuu sinisiksi, niin silloin se on jännää. Punaiset on ihan normaali. Ja sitten taas tää, missä mä oon todella huono, johtuen siitä, että pakko jää hiljaa, ei saa kaata. Uppista. Plus ohjaimet on mitä on. Uppista. Ei tuota päin. Plus nää säteet ei näy hirveän hyvin. Onko vieläkin listattava, minkä takia mä en pidä tästä kohdasta tätä keikkaa? Eiköhän siinä tullut suurin piirtein kaikki. Mites tää sitten? Ai jaa. Hop, hop, hop. Yeah, bro. Ei ku kilpa pelaamassa laita. Noin. Syvä hiljaisuus laskeutui videon päälle, koska fokussi. Oho, älä nyt hypi siellä. Derp.
Noin, siitä alas ja hienosti menit sitten katollis. En ois ite osannut paremmin. Noin. Ja missä se kone on tuolla? Sitä ammutaan. Näin tehdään. Eiköhän se siitä. Laseroven pitäisi nyt kadota. Täällä on oltava toinen tietokone. Mutta koneita piti olla vain yksi. Turvasolmut ovat yhä päällä. Jos se toinen tietokone käynnistyy, me ei ikinä päästä sisään. Penelope, mä oon tehnyt tätä pitkään. Jos mä oon oppinut jotain, niin sen, että kun suunnitelma pettää, on syytä palata kultaiseen sääntöön. Niin, mihin siis? Murskaamiseen! Sä oot oikeassa. Jos mä tuhan kaikki turvasolmut ennen kuin toinen tietokone käynnistyy, laserovi sammuu! Vähemmän puhetta, enemmän tuhoa! Aikaa ei ole paljon! Toi tuntuu olevan jotenkin slaissa tää perusjuttu tästä takana, että aina epäonnistutaan ja sitten tuhotaan. Oho. Käänny, kiitos. Uop, tuolla yksi vielä. Noin, ja sitten tuo. Tuo, ja vielä puuttuu kolme, eli tosta yksi. Ja veikkaan, että viimeinen on jossain tuolla. Aikaakin on vielä melkein puolet, niin ei mitään kiirettä. Noin, me tuhottiin ne. Aika hyvä tuhoamisessa. Mä kunnioitan sitä. Kiitti, Kamu. Viedään toi aarre. Yeah. Viedään aarre. Joko riehunut täällä? Näyttää tuplalukitusovelta. Painan nappia samaan aikaan. Mä oon valmis. Kolmannella. Yksi. Kaksi, kolme... Seitsemän! Lohikäärmeitä! Mä hoidan ne! Au. Okei, yritetään uudelleen. Yksi, kaksi, kolme! Noin, toi eka ei enää painostu, yes. Mun muistakseni. Aukesi! Mitä sä näet? Onko kaunista? Saalista riittää! Mutta lattia näyttää mädältä. Aivan epävakaalta. Hei Möri, sä on tulossa sinne päin. Miten teillä sujuu aarten kanssa? Meillä sujuu hyvin. Varohan Penelope. Tykin kuulaa! Ei odota! Oh-oh. Hyvä lopetus. Oh-oh. Kuulostaa lupaavalta. Aikataulu painaa aina mun niskaan. Flashbacki. Pandakunkku ja Kuru ovat asemissa palatsin alla. Kun sä pääset sisään, räjäyttely alkaa. Boom, tjekeläkö. Mennään sisään etuovesta. Niin kuin tosi varkat. Huop. Ja näin. Sama tehdä se tyylillä. Taas oli tekstit ihan erilainen kuin puhe. Pistää vihaks. Okei, Kamut, mä olen yläpuolella. Lähelläsi olevat vaasit ovat vanha kiinalainen turvajärjestelmä, jolla havaittiin maanalaiset hyökkäykset. Kaivuutyömme Jingin luokse tärisyttää palatsia. Tajusin, jos vaasit kaatuvat, hälytys laukeaa. Aivan. Älä anna niiden kaatua. Minä... luotan henkeni käsisi, Sly Cooper. Me vapautetaan Jing, mä lupaan. Kuru on oikeassa, pistetään homma käyntiin. Mä muistan, että ensimmäinen on toi tässä.
Ei ollutkaan. Se oli toinen vasta. Mä tässä jo etu isosta telkkarista. Noni. Hirveä vauhti päällä teillä. Ei tässä mitään kiirettä ole. Huoo. Tuolla. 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 Tuossa. Tuolla. Yes. Onnistuimme. Olemme Neidon kammion alla. Vain pari tuumaa jengistä. Kuulitko, Bentley? Sun vuoro. Viime kerran mä feilasin tän kerran. Nyt menee paremmin. Houkuttele Karmelita tartuntakamerallasi palatsin etupuolelle. Mä jätin sinne käyntikortin, hän tulee varmasti sisään. Ja sitten on pienen tempun aika. Ai, ja pidä asemasi paalulavalla. Aarre toimitetaan sinne. Pysytään täällä. Tuossa tämä ja noin. Sitten mennään vain tuonne. Siellä on meidän Karmelita. Hämä oli ympyrässä. Tosi kovin sallauksi. Tuleeksä? Tulee. Nää on ikäviä, kun näistä koittaa päästä yli. Mitä? Jääkö se jälkeen? Jäi. Noni. Cooper! Miksi noiden pitää kerskua jopa paetessaan? Niin, tyttäreni. Olet turvassa. Varoslai! Sä saat seuraa! Okei, Bentley. Suunnitelma Alpha on käynnissä. Siis se, missä mä naamioidun kenraali Zhaoksi ja vien morsiamen hääseremonian aikana. Niin, varmista, että Kopla on siellä. Okei, mä lähden kohtauspaikkaan. Loppu. Sly Cooper ja hänen suunnitelmansa. Kuka tämä morsian on, josta hän on kiinnostunut? No, hän ei ole ainoa, joka osaa naamioitumisleikkiä. Tarjoan hänelle ja hänen Koplalleen häät, joita he eivät unohda. Varjo muuttaa aika paljon. Mikä outo jyrinä häiritsee keskittymystäni? Ja vielä oman hääpäiväni iltana. Ei huolta, morsiammeni. En anna minkään estää rakkautemme kukoistamista. En edes pakenemisyritystäsi. Nojaa. Ehkä pystyn keskittymään paremmin aarretemppelin iloisteessa.
Tuolle lohikselle ilmesty hampaat. Kaasa. Tarttui syöttiin. Missä Kamut ja Jing ovat? Vaunussa. Odotamme aarretta ja pakoa. Hei Möri, sä on matkalla sijaintiisi. Miten aarteen kanssa sujuu? Meillä sujuu hyvin! Väistä, Penelope! Tyki kuulla! Ei odota! Okei, Kamut! Lähettäkää aarre! Mä oon valmis! Sukutemppelini tuhottu. Minua ei ole koskaan loukattu näin. Te saatte maksaa. Hiljaa, Zhao! Mä tuhosin temppelisi ja murskaan naamasi kostoksi asioihimme sekaantumisesta. Et voi vahingoittaa minua. Enkö? Varo, Bentley! Aarrearkku tulossa! Mikä röyhkeys? Temppelin lohikäärme, minä kutsun sinua kivestä lihaksi. Auta Zhaon sukua tänä hädän hetkenä. Sitten vedetään lohista turpaan. Voi hyvät hykkyrät! Ei, päästä irti minusta! Zhaon suku hallitsee tätä paikkaa. Kuuntele, Sly Cooper. Sukuperäni voittaa omasi joka suhteessa. Sukunimi ei ratkaise mitään, Kamu, vaan se, miten sitä käyttää. Sly, ei hätä! Nää häilotulitteet pehmensivät pudotun! Sly, apua! Vieksä tätä tyyppiä, että pääsen irti! Jaa, vedetään turpaan taas. Jalapeerasipsi ei syödytä lohikäärmettä. Nyt käännä se pääs. Kiitos. Kieli. Au. Mä en oo ikinä ollut hyvä hyppiä kielen yli. Koitettua. Nope. Melkein. Oltiin puolisvälissä. Sori hiljaisuus, mä koitan keskittyä sillä, että hirveän monta kertaa tarvitsis koittaa. Lol. Hui. Fuck. No niin. Turpaan veto 2. Oops.
Katsotaan, jos me saatais elämä jostain. No chance. I have no life. Lamput ei oo hirveen lääkitseviä. No niin, se lamppu on. Noin. Sitten vaan lopettamaan tämä. Hui. Yeah. Olisiko korkea aika lähteä? Sankarini! Minä voitin, Cooper. Saatoit viedä aarteeni ja lyödä ohikäärmeni, mutta... Morsian on yhä minun. Jinkunkku on minun! Vai onka? Hypätkö sisään, niin pääsemme täältä! Kenraali Zaon häät alkoivat ajallaan. Kaikki oli järjestetty, paitsi että Morsian oli pieni shokki. Karmelita pettyi hieman, kun ei onnistunutkaan pidättämään minua, vaikka häntä tuskin harmitti pidättää Zaoa. Hänhän ruuhkautti kadut kuolemattomillaan. Kuuleman mukaan paikalliset iloitsivat pidätyksestä. Me vietiin Jing hänen tätinsä luokse. Pandakunkun mukaan Jing olisi siellä turvassa ja hän halusi maksaa velkansa koplalle. Olin yhä varovainen, mutta hänen taitojaan kieltämättä tarvittaisiin. Turha kai sanoakaan, että vietimme mukavaa elämää Shanghaissa. Millainen varaskopla olisi jättänyt sellaisen tilaisuuden käyttämättä? Jees, mutta me palataan seuraavalla kerralla slime pariin. Toivottavasti mahdollisimman pian. Mä en voi vaan luvata mitään. Se on muodot.